Tervetuloa mukaan Digivisio 2030-hankkeen digipedagogiikan koulutukseen. Tämä on sarja modulaarisuuden toteuttaminen koulutusten suunnittelussa, ja tässä jaksossa herätämme ajattelemaan oppimisprosessia jatkuvan oppijan näkökulmasta. Miten oppimisprosessia tulisi muotoilla, jotta se vastaisi moninaisen oppijan tarpeisiin ja odotuksiin? Minä olen Riikka Järvinen Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulusta ja olen yhdessä Outi Wallinin Tampereen ammattikorkeakoulusta ja Satu Aksovaaran Jyväskylän ammatillisesta opettajakorkeakoulusta kanssa. Tervetuloa mukaan. Tavoite todellakin tällä modulaarisuuden osiolla on havainnollistaa, mitä opettajan kannattaa huomioida suunnitellessaan toteutusta siitä näkökulmasta, että toteutukselle tulee jatkuva oppija tai jatkuvia oppijoita. Jatkuva oppiminen on ilmiö, joka tulee haastamaan opetuksen suunnittelua. On arvioitu, että noin 2 miljoonan työllisen ennustetaan kaipaavan osaamisen täydentämistä. Jatkuvia oppijoita on paljon. Meillä on kansallisen korkeakoulujen jatkuvan oppimisen strategia, ja sen mukaan korkeakouluissa toteutetaan jatkuvan oppimisen niin sanottu parlamentaarinen uudistus. Tässä on tavoitteena väestön osaamistason nousu, työllisyysasteen paraneminen ja osaavan työvoiman saatavuuden paraneminen. Korkeakoulujen tulee näin ollen uudistaa työikäisille kohdennettavaa koulutusta. Tulee esimerkiksi lisätä joustavuutta opintoihin, työn ja opiskelun parempaan vuorotteluun, tulee lisätä koulutustarjontaa, etenkin pieniä osaamiskokonaisuuksia ja modulaarisuutta. Tässä osiossa käydään ensin läpi muutamia jatkuvan oppijan oppijaprofiileja. Sen jälkeen katsotaan tyypillistä YAM, ylemmän ammattikorkeakoulun opintojakson monimuotototeutusta, ja pohditaan, miten jatkuvan oppijan mukaantulo toteutukselle vaikuttaa toteutuksen suunnitteluun ja itse toteutukseen. Kyseessä on vain yksi esimerkkicase, ei ainoa mahdollinen tapa tai toimintamalli huomioida modulaarisuus ja jatkuva oppija. Jos tätä teemaa mietitään jatkuvan oppimisen kautta, niin jatkuva oppijajoukko on moninainen ja heillä on omia tarpeita ja odotuksia opintoihin. He tulevat myös erilaisista taustoista, erilaisten odotusten kanssa. Heillä on erilaiset osaamisen kehittämisen tarpeet ja käytössä oleva aika. Esimerkiksi tutkinto-opiskelijan arki liittyy vahvasti opiskeluun. On paljon aikaa käytettävissä opiskeluun ja esimerkiksi tietojärjestelmien käyttämiseen. Ja hänellä voi olla tiivistä sosiaalista kanssakäymistä samassa tilanteessa olevien kanssa. Toisaalta työelämän tarpeesta opiskeleva tulee usein kehittämään omaa osaamistaan ja tarvitsee osaamista täsmätarpeeseen. Opiskelun motivaatio nivoutuu hyvin vahvasti uraan ja työstä tuleviin tavoitteisiin. Työssä käyvällä on myös vähemmän aikaa käytettävissä opiskeluun kuin tutkinto-opiskelijalla ja odottaa joustavuutta opiskelussa. Ei välttämättä ole samanlaista mahdollisuutta osallistua lähiopetukseen tiettynä ajankohtana, vaan odottaa, että opinnot sujuvat sujuvasti verkossakin. Alanvaihtaja tulee uudelleen kouluttautumaan esimerkiksi terveydellisten syiden tai yllättävän toimintakyvyn rajoitteen vuoksi. Hän on työhön ja opiskeluun suuntautunut, etsii itselleen mielekkyyttä, nopeasti eteneviä opintoja ja itselle sopivia työtehtäviä.
toimintakyvyn rajoitteet voivat myös vaikuttaa opiskelussa. Itseä sivistävän saapunut opiskelija on usein jo yhden tai useamman tutkinnon suorittanut, vakaassa työssä oleva, ehkä vanhempainvapaalla tai muuta vapaata pitävä. Hän löytää aikaa haaveilleen ja voi olla motivoitunut opiskelemaan itseä kiinnostavia asioita omassa tahdissa, esimerkiksi harrastuksiin liittyen. Hän odottaa ehkä hyvää, innostavaa ja jopa syventävää sisältöä monimediallisessa muodossa. Lisäksi oppijoita voi tulla erilaisista kieli- ja kulttuuritaustoista, jossa ei pelkästään kieli, vaan myös kulttuuri vaikuttaa hänen käsitykseensä opiskelusta ja myös opettajan roolista. Nämä ovat vain muutamia esimerkkejä näistä jatkuvan oppijan oppijajoukoista. Siispä opetuksen suunnittelussa on hyvä ennakoida, että jatkuva oppija tulee melkeinpä milloin tahansa toteutukselle omine odotuksineen ja tarpeineen. Samoin tutkintoon johtavan koulutuksen opiskelija, jolta aikaisemmin on opintojakso ehkä jäänyt kesken tai joka palaa jatkamaan keskeytyksen jälkeen opintojaan, tulee huomioida opintojakson toteutuksessa. Olemme siis luomassa uudenlaista koulutus- ja opetuskulttuuria ja uudenlaisia toteutustapoja, muun muassa digipedagogiikkaa hyödyntäen, jonka keskiössä on jatkuva oppija. Meillä ehkä osataan hyvin luoda oppimisprosessi tutkinto-opiskelijan näkökulmasta, ehkä alanvaihtajalle monimuotototeutuksien kautta, mutta miten suunnitellaan oppimisprosesseja, jotka mahdollistavat oppimisen ilon kaikille moninaisille oppijoille? Tässä voimme nähdä tavallaan perustilanteen. Meillä on opetussuunnitelmat, jotka koostuvat opintojaksoista ja toteutussuunnitelmista. Ja näissä kokonaisuuksissa kuvataan tavoiteltava osa. Opetussuunnitelmissa yhtenä lähtökohtana on osaamisperustaisuus ja silloin meillä yhdistyy teoriatieto, käytännön tieto ja soveltaminen sekä asenne ja oman ammatillisen identiteetin kasvu sekä työelämäympäristössä toimiminen. Opintojaksojen toteutussuunnitelmia tehtäessä pohditaan yleensä kokonaisvaltaisesti oppimisprosessia, jossa oppija on keskiössä. Tämä oppija kuvassa on vaikkapa tutkintoon johtavassa koulutuksessa oleva opiskelija. Ja tässä diassa puolestaan näkyy tilanne, jossa onkin erilaisia oppijoita osallistumassa moneen opetukseen. Diassa näkyy 5 opintopisteen opintojaksoja ja lisäksi 2 pienempää koulutustarjonnassa olevaa osaamiskokonaisuutta. Näillä kaikilla oppijoilla voi olla omia tarpeita ja toiveita oppimiseen suhteen, ja heillä on yksilöllinen, henkilökohtainen oppimisprosessi ja aikataulu. Kun oppija on keskiössä, tulee opettajan huomioida myös nämä erilaiset aikataulut ja erilaiset oppijat siinä toteutussuunnittelussa. Nyt on syytä pohtia, miten nämä moninaisten oppijoiden huomioiminen tapahtuu. Kun opiskelijajoukko moninaistuu, niin opiskelijoilla on monenlaisia tarpeita ja toiveita osallistumisille. Me olemme usein pyrkineet rakentamaan kokonaisuuksia oikeastaan välttäen niiden opintojen pirstoutumista liian pieniin palasiin. Kuitenkin tämmöinen 5 opintopisteen opintojakso on usein kiinteä ryhmäprosessi, joka etenee esimerkiksi viikoittaisten aikataulujen, tapaamisten tai oppimistehtävien avulla. Kuitenkin jatkuvan oppijan näkökulmasta usein tällaiset yhteiset tapaamiset, aikataulut saattavat muodostua lähes mahdottomaksi ja koko oppimisprosessi saattaa estyä.
Meidän on siis opittava tuomaan joustavuutta siihen toteutukseen, ehkä siihen ajoitukseen. Toisaalta jatkuvat oppijat tarvitsevat erilaisia sisältöjä, erilaisia harjaantumisen tehtäviä, motivaatiota ylläpitää työhön kytkeytyvät kokonaisuudet. Miten me voisimme muuttaa, parantaa oppimisprosessia niin, että se palvelisi paremmin monenlaisia oppijoita? Kurkistetaan monimuotototeutuksen esimerkkiä, joka varmasti on tuttu esimerkiksi ylemmän ammattikorkeakoulun opiskelijoille. Usein prosessi alkaa ryhmäytymisellä, jossa perehdytään opintojakson kokonaisuuden sisältöön, asetetaan itselle oppimistavoitteita, käydään läpi opettajan sysäämänä teoriaa. Usein opintojaksolle sisältyy kehittävä tai soveltava projektityö, joka toteutuu usein vertaisryhmän jäsenten kanssa. Opettaja on usein tietämätön siitä, että miten opinnot edistyvät, minkälaista ohjausta tai arviointia, jatkuvaa palautetta opiskelijat tarvitsivat. Seuraavaksi kokoonnutaan esittelemään projektitöitä ja oppimaan toisiltaan. Opintojakso saattaa päättyä tenttiin. Siihen saattaa liittyä oppimispäiväkirja, johon sisältyy opinnon reflektiota. Me ajattelemme usein, että tällainen monimuotototeutus 5 opintopistettä on hyvin joustava. Mutta silti opiskelijat saattavat kokea toteutusmuodon itselleen soveltumattomaksi tai siihen, että ei tule juuri sitä oikea-aikaista ohjausta ja palautetta. Miten voisimme esimerkiksi palastella tällaista toteutusta niin, että se palvelisi paremmin jatkuvaa oppijaa, mahdollistaisi pienempien kokonaisuuksien poimimisen sieltä opinnon sisältä? Eli miten voisimme tuoda modulaarisuutta teorian opiskeluun tai mahdollistaa henkilökohtaisen oppimisympäristön valintaa? Tähän esimerkkiin on tuotu diagnostista arviointia alkuun, jonka voisimme rakentaa siten, että se tukee teoriasisältöjen valintaa. Eli ajatusta siitä, että opiskelija arvioi omaa lähtötasoaan ja ohjaavan automaattisen palautteen perusteella ohjataan häntä poimimaan teoriaosuuksia, joihin voi sisältyä erityyppistä käytäntöön liittyvää harjoittelua. Tämä teoriaosuus voisi olla sijoitettuna myös tänne varsinaisen kehittävän työskentelyn lomaan, mutta ajatuksena niin, että itseänsä sivistävä ihminen voisi poimia näitä teoriaosuuksia tai siihen liittyviä käytännön tehtäviä vapaasti aikatauluun sitoutumatta. Isomman, laajemman osaamisen näkökulmasta voidaan ajatella, että sinne liittyy yhteistoiminnallista oppimista, on ryhmäytymistä edelleen, joka mahdollistaa sen vertaisryhmässä tapahtuvan kehittämisen tai projektityön tuottamisen, mutta jatkuva oppija voi myös kytkeä sen kehittävän, soveltavan projektityön omaan työympäristöönsä, omaan tiimiinsä. Formatiiviset arviointipisteet ohjaavat kehittämistyön tekemistä sekä tuottavat tietoa opettajalle tai ohjaajalle siitä, missä ollaan menossa. Ryhmässä tapahtuvan tuotoksen esittely voitaisiin toteuttaa esimerkiksi videoihin perustuen, rakentaa siihen vertaisarviointiprosessi, jolloin tämäkin voisi toimia myös asynkronisesti. Eli tässä on ideaa siitä, että miten uudelleen muotoilemalla sitä perinteistä oppimisprosessia me voidaan lisätä sitä joustavuutta niin aikataulullisesti kuin sen oppimisympäristön osalta. Mutta se joustavuus tarkoittaa myös sitä sisällöllistä, koska meillä ei ole
mahdollisuutta ohjata opiskelijoita yksilöllisesti tai eriyttää jokaista oppijaa, niin meidän on pystyttävä kytkemään sitä digitalisaatiota, hyödyntämään sitä siten, että se opiskelija pystyy itseohjautuvasti etenemään ja mahdollisimman hyvin poimimaan ja löytämään niitä itsellensä tärkeitä elementtejä. Eli onko niin, että tämän joustavuuden mahdollistaa ainoastaan oppimisen muotoilu, oppijalähtöinen oppimisprosessin suunnittelu? Yhteenvedonomaisesti voisi todeta, että toteutus muuttuu, kun jatkuva oppija huomioidaan. Esimerkissä näkyy hyvin muun muassa alun oman osaamisen arviointi ja siitä etenevät vaihtoehtoiset oppimisprosessit. Näistä oppija voisi parhaimmillaan valita itselleen sopivimman reitin. Samoin opintojakson vaiheistus ja osaamistavoitteiden palastelu tulivat hyvin esiin. Arvioinnin ja palautteen suunnittelu on suuressa roolissa, samoin yhteisöllisyys ja oppijan osallisuus. Tästä seuraa se, että opettajan rooli on muuttumassa. Se muuttuu perinteisestä tiedon jakajasta oppimisprosessin ohjaajaan ja tukemiseen. Samoin opiskelijoilta vaaditaan ja edellytetään vastuullisuutta, aktiivista toimijuutta ja itseohjautuvuutta. Jos lähtökohta on siinä, että oppijat ovat moninaisia, on toteutustavan myös oltava moninainen. Tähän digipedagogiikka tarjoaa hyviä mahdollisuuksia, mutta edellyttää uuden toimintakulttuurin ja moninaisen oppimisprosessin muotoilua ja toteuttamista. Tässä oli modulaarisuusteeman toinen jakso. Toivottavasti tämä keskustelu avasi näkökulmia modulaarisuuden toteuttamisesta jatkuvan oppijan näkökulmasta.